Yo, yo, it's your boy Vortex, Flow Mo Crew, Saifa, Helsinki, Finland. Tänään Saifa Foundation-jaksossa puhutaan artistinimistä. Mistä ne tulee ja mitä niillä on merkitystä? Kautta aikojen skenessä on kuulunut upeita nimiä kuten Flowmaster, Mr. Steen, Focus, Storm, Rob One. Näitä löytyy loputtomasti. Prince Ken Swift, Next One. Vaikka kyseessä ei olekaan Guardian of the Galaxy-leffan hahmoista, niin silti puhutaan supersankareista. Valtaosalla hiphop-skenessä on oma artistinimi, joka edustaa niiden alter egoa tanssijana, DJ:nä, räppärinä, jne. Mutta mistä ne nimet tulee? Edustaako ne jotain, vai onko ne vaan kuuleja nimiä, mitä jengi on ottanut käyttöön? Useimmiten nimen takana on tarina ja merkitys. Toisille nimi annetaan ja jotkut keksii oman nimen, joka kuvaa parhaiten heidän omaa karakteria ja artismia. Näistä kaksi mahtavaa esimerkkiä on B-Boy Storm ja meidän oma Focus. Legendaarinen saksalainen B-Boy Storm vaikutti aikoinaan nimellä Swipe Master, koska Hefellä oli swipeit hallussa kaikilla mahdollisilla mausteilla. Mutta myöhemmin hänen ystävät antoi hänelle nimen Storm, koska heidän kokemuksensa kaverista oli paljon kokonaisvaltaisempi, että kun hän saapui rinkiin, hän toi myrskyn mukanaan. Meidän Kravin oma Focus valitsi oman nimensä sen vuoksi, että se kuvastaa hänen keskittymistään ja omistautuneisuutta omaan lajiin ja artismiin. Focus myös valokuvauksessa kuvaa semmoista focus pointtia, mihin kaikki kiteytyy, ja Jussi halusi olla koko B-Boy-skenen focus point. Toisinaan artistit tunnetaan mieluummin omalla syntymänimellään kuin sillä artistinimellään. Joskus jopa ehkä molemmilla. Tästä hyvä esimerkki on Italian kuuluisin b-boy Maurizio The Next One. Nimen perältä löytyvä One näkyy monissa hip-hop-kulttuurin nimissä, koska jengi haluaa olla number one ja lisätään oman nimeen. Koska tosi monille kyse on elämäntavasta, niin monet identifioituu artistinimeen enemmän kuin omaan nimeensä, joten puhutellaan toisiaan artistinimillä sekä itseään että muita. On olemassa myös paljon artistinimiä, joilla on paljon syvempi merkitys. Tästä aivan mahtava esimerkki on legendaarinen Poe One. Poe jakaa aina tietoa ja taitoa vuolaasti kaikille, ketkä on siitä kiinnostuneita. Hän on ystävällinen, kannustava. Mekin kun tutustuttiin Poehun, hän on päivästä yksi asti tsempannut meitä, rohkaissut tekee ihan kaikkea, jakanut infoa ja ollut maailman ystävällisin jäbä. Ehkä sen vuoksi Poelle sopiikin maailman parhaiten nimi Poe. Peace on Earth. Mun yksi ehdoton suosikki artistinimi löytyy eräältä philadelphialaiselta DJ:ltä, joka kulkee nimellä Mr. Fantastic Scheme Richards. What up? Siitä ei niinku isommaksi voida mennä, että se kuulostat jo Marvel-karakterilta. Mulle mun oma tanssijanimi on todella henkilökohtainen. Ja sen takana on tarina. Kun mä aloin tanssimaan 96, niin ei mulla silloin ollut mitään artistinimeä. Mä olin vaan Mikko. Ja pitkään mulla ei ollut mitään artistinimeä. Se oli vaan siistiä breikata. Ja meidän krevissä silloin eka krevi Ilmari Crew, monilla oli oma artistinimi, mut jotenkin mä en keksinyt itselleni hyvää nimeä ja kukaan ei dropannut mulle mitään hyvää nimeä. Mä olin tosi pitkään vaan minä. Kunnes sitten tosiaan meidän krevin Twister nimes mut tai ehdotti nimeä, että hei, mun mielestä sun pitäisi toimia nimellä Vortex, eli V-O-R-T-E-X, joka on siis tämmönen mystinen pyörre. Mä olin siihen aikaan meidän krevin headspin dude, joten se oli sillain ihan ok. Ja koska mä en itse parempaakaan ollut keksinyt, niin hetken aikaa mä toimin sillä nimellä. Mulla oli jo kaikki niinku custom hommat, mä tein heti siitä jonkun jutun itselleni. Kunnes sitten meidän krevin toinen jäsen Jani Tolin ehdotti mulle, että hei, tää sun nimi on hyvä, mut flippataan se, että se kuvaa sua vielä enemmän. Jonka jälkeen siitä tuli kakstavunen Vortex, eli sotatekniikat, joka liittyy siis battle-kulttuuriin. Siihen aikaan Jani sanoi, että tää sopii sun tyyliin paljon enemmän, kun sä oot niin aggressiivinen, kun sä tanssit. Ja sit sillä mentiin, ja se on pysynyt tähän päivään asti. Mä en ehkä ole ihan niin aggressiivinen nykyään, mutta se on osa mun historiaa. Kommentoi tähän alle, mikä on sun oma tanssijanimi? Onko sillä kenties joku tarina? Ja jopa kommentoi, että mikä on dopein tanssija kautta artistinimi, mitä sä oot koskaan kuullut. Ja se voi olla ihan mikä vaan. Ei tarvi olla tanssijanimi, se voi olla DJ, peintari, räppäri, ihan mikä vaan. Kommentoi alle ja käydään keskustelua. Ota myös haltuun Saifan ilmaiset etätreenit. Linkki löytyy biosta.